No morjesta, se on suurleuka täällä ja tumppu pitkästä aikaa. Ja sellainen homma, että minä tuossa kattelin tietokoneeltani, eli täältä arkisto ja siinä on muuten meikäläinen. Ja täällä on jonkun verran tavaraa täällä masinassa. Täällä on 246 gigatavu on nyt noin niin kuin äkkiseltään materiaalia, joka on kuvattu sillä vanhalla videokameralla. Eli ei tällä, millä nämä nyt on tullut nämä Full HD-videot, vaan sillä entisellä. Ja arkistoja tuossa tutkin, sieltä löytyy aikamoista materiaalia, meikäläisiä Riken välisiä, tämmöisiä ryyppyiltoja ja muuta, niin ajattelin, että tässä tumppusarjassa voitaisiin ehkä, jos jotain niin sanottuja helmiä, niin ei kannata siis ottaa mitään, niin löytyy sieltä jotain katseltavaa, niin mie laitetaan ensimmäinen pätkä pyörimään kohta. Tässä on meikäläinen Rike ja se on keväältä 2015, eli 2-3 kuukautta ennen kuin se kamera hajosi ihan sen laitteen viimeisimpiä pätkiä. Tässä on yksi meidän perusryyppyiltä, mistä on vähän otettu kuva. Tässä ei todellakaan mitään järkeä, mutta jotkut on kommentoinut, että näitä ryyppypätkiä pitäisi saada, niin olkaapa hyvä ja se alkaa nyt. Nyt on tilanne se, että tää on YouTubesta tänään. Meillä on nimittäin täällä minä, Kapt Suurleuka sekä hänen majesteettinsa. Majesteettinen korkeutensa. Richard. Se näköjään poistuu juuri keskuudestamme. Heti kun video alkoi pyöriä. Ilmeisesti menee pissalle. Tämä on materialisoitunut. On muuten tuolla Rafael Gonzalesin perla hyvä sikari. Rikellähän on muuten ilmeisesti sikari kanssa tässä kohta työn alla. Mikäs siellä mahtaa olla? Flor de Maes. Se on just se. Flor de Oro. Eikä se vaan ole kanarialainen. Islas Canarias. No perhana. Siellä on ilmeisesti yhden juomankin tässä, jonka meinaat seuraavaksi juoda. Joo. Mitä sieltä löytyy? Sehän napsahti. Mitä se on? Fish hot, eli fish. Kalaruoto on. Aha, se on tuota. No sinne meni. Ja olen nyt hieman nynnympi, mulla on tässä vaan tämmönen original. Mutta naaman väristä voi ne havaita, että se ei ole suinkaan ensimmäinen. Ja ei varmaan viimeinenkään, vai mitäs mieltä Rike on asiasta? Kai me tänään ryypätään vai otetaanko me vaan alkoholia? Tänään kännätään. Mullahan on tosi sellainen ongelma, että me on jättänyt viinat. Mutta kun en muista mihin, niin täytyy ne hommata uudet. Mulla on lisäksi täällä tämmönen kätevä pieni kori. Siellä on pari virvoketta. Sitten kun ne loppuvat, niin kellarista lonkerovarastosta hain lisää. Mitäs tuota Schumach Riku Meisseli siinä tuota noin sidukkaa vähän päälle. Ja miekkäästi menee laittisiideri, että heilahtaa. Tää on muuten YouTubesta näin. Terveisiä Marko Boyle. Onko ketään muuta, kelle sä lupaat tää terveisiä? Äitille ja sitten tuota... No Pasille laitetaan. Pasi Viheraholle, joo, kyllä. Pasille, tuota. Pasille terveisiä. Ja sit sellainen tilanne, että meillä on täällä myös Eldist. Että lämpenis. Mut palataan kohta astialle, kohan me ollaan enemmän humalassa ja paljon kivempaa. Joo. Mikäs muuten Rikellä on toi humalatilan niin kun toi tarkoitus, että miksi haluat olla humalasena välillä? Siis kun toi työ ja kaikki muu elämä on niin rankkaa, että pitää aina väliin saada vähän tämmöistä niinku muistilepoa nollausta. Eli siis tää aiheuttaa sen jonkinnäköistä balanssia. Balance. Yeah. Confirmation, man. Mutta muistakaa, hyvät ihmiset ja katselijat, kännissä on kiva olla. Epäperäisenä. No sehän on sitä mieltä kanssa. Koska kello on nyt 23.20 ja täällä on Rikste ja hän tupakoi siinä sikaareja. Sillä on tumppujakin. Rike, jossa on ensimmäistäkään vielä valmiiksi, mutta millen sanot yksi, kaksi ja kolmas on työnnällä. Se on Hoopman Koronas Major. Mites muuten Rikstellä toi ilta on mennyt? Joo, että on piina maistunut. Mie on tänään selvinpäin, mie ei juo mitään, paitsi tietysti
Sä olet kuskin tänään. Mä olisin kuski tänään, jos olisi jotain ajettavaa. Tarkoitan siis, että jos pitäisi lähteä johonkin. Tietenkin. Mitäs muutakaan ajettavaa, sitten olisi aina mieltä. Niin, tuota, piti Rikulta kysyä, että tässä on tämmönen originaalinen. Mitäs mieltä sä oot tästä tuotteesta? Meneekö se missään olosuhteessa? No, kyllä se ihan hyvää silleen niin kuin ensi kertaa. Mut siihen mieluummin sitten juot ihan tämmösiä laittisiidereitä. No se on ihan homohommaa tommonen laittisiidereitä, älkää tarttuko siihen. No minkäs takia sulla muuten on sellaista? Ei kai sinusta on nyt paljastumassa uusia puolia, niin on luullut, että... No, minä olen vaan tämmönen. Sä oot ollut aina kova naistenmies olevinaan, mutta tosin siitä ei ole mitään todisteita, faktaa, se on niinku juttujen mukaan. Mm. Sitten sä juot kuitenkin laittisiidereitä, ei kai tässä nyt ole mitään sellaista, mitä minä en tiedä sinusta. Tää on vähän tämmöstä pikkurillimeininkiä, että... Pikkurillimeininkiä? Nostetaan pikkurillitydas vaan. No otapa nyt sit huikkaa sieltä, niin otan noin loput. Ei ole huikkaa. Jäädä sä sit juonut sen jo. No mut hei, tuolla on ihan tota lonkero, ota sieltä jos maistuu. Otetaan seuraavaksi rekordiin. Pimeästä roberi. Täytyy käydä hakemassa lonkerovarastosta lisää lonkeroita, jos noin uhkaa loppua. Mutta ilmeisesti Rikellä on nyt jotainkin mielessä. Mennään pihalle katsomaan, mitä löydetään. Sieltähän löytyy ovi on vähän tiukka, mutta tiukkahan on aina hyvä. Täällä on pussillinen miesten juoma. Rekorderlikki, no siinäpä se on sitten kerrassa juomien mersu. Näin. Tää on mansikkalime. Tää on täydellinen homoelämys. Täydellinen homoelämys. Ihan kiva juttu hei. Anteeksi, en halua syrjiä ketään. En minäkään. Koska minä rakastan kaikki ihmisiä. Eli Riku tuossa juuri tahtoi sanoa, että hän ei yhdy siihen mielipiteeseen, että homous olisi tervettä. Minä yhdyn kaikkiin ihmisiin. No, sen sinä kyllä teet. Tämä on limen, mansikan ja limen makuinen päärynäsiideri Ruotsin Vimmerbystä, eli ei voi olla huono. Mansikan ja limen makuinen päärynäsiideri. Just. Käyvä se tietysti niinkin. Ois voinut olla sen taumelle siis. Ei se mitään, minä avasin just lonneron. On se muuten, on se vain raikasta ja miten se on? Ravitsevaa. On se muuten ihan humana se. En muuten oo. Pitäisikö sen ottaa jotain päihdyttävää tuotetta? Sulla on tossa mansikka lime rekorderlik, tuo miesten juoma. Otapa pitkä huikka, niin että pääset vähän tunnelmaan siihenkin. Sä et ole tänään juonut muuta kuin sidukkaa vaan. Vähän leukapuolta, mutta ei se mitään. Nyt on nimittäin tilanne päällä. Mie ryyppään täällä. Mutta meillä on ongelmia. Minä suurleuka olen tässä näiden parin lonkeron jälkeen vielä ihan pelikunnossa, mutta meillä on vieraileva tähti Rike lähes sammumispisteessä. Mites Rike itse kommentoi tätä asiaa? Rike on sammunut ja... Mie en pysynyt tällä kertaa ihan siinä tahdissa. Ehkä se johtuu jostain työväsymyksestä Riken kohdalta. Mutta jatketaan taas joku ilta. Niin, ethän se on väsynyt tietenkään. Mutta nukkuu. Maistuu kuitenkin. Onneksi olin itse selvinpäin.